Terve ihmiset, tässä on youtube.com kautta tepatusvloga. Tähän alkuun tämmönen pieni ilmoitus teille, tämmönen pieni disclaimer. Meikä ei osaa tarkentaa järjestelmä kamerilla. Kameroilla, mä en tiedä onks tääkään ees, siis tää on automaattifokuksella. Siis automaattitarkennus, ja tää, mä en tiedä onks tää nytkään tarkka. Mut siis tää tuleva video, joka tulee tulemisen jälkeen. Okei, tulemisläppä on aina 5/5. On erittäin epätarkka tämä video siis, joka tulee. Pahoittelut epätarkasta videosta, mä koitan parantaa tuleviin videoihin. Ei siinä mitään. Nauttikaa videosta. Morjes. Morjesta. Eli meidän lukiolla alkaa ensi viikolla koeviikko. Ja ikävä kyllä minäkin joudun tähän traagisen tapahtumaan osallistumaan. Mutta ei se sinänsä mitään, koska teille tulee silti 3 videoa viikossa, win-win. Paitsi se on, ei se on mulle mitenkään win. Mullahan on siis huomenna. Huomenna on psykologian koe. Tai tää tulee keskiviikkona, niin tänään mulla oli psykologian koe. Joten toivottavasti se meni hyvin. Ja torstaina mulla on äidinkieltä. Perjantaina mulla on vapaa päivä. Yes! Maanantai mulla on vapaa päivä. Yes! Mulla on tiistaina englannin koe. Ja keskiviikkona mulla on englannin koe. Ja torstain mulla on taas vapaa. Joten mä halusin tänään puhua teidän kanssa Jeesuksesta. Ei vaan, mutta mä halusin vähän hypettää, siis ihan pikkasen hypettää tässä teille nyt sellaista pientä projektia, joka me ollaan aloitettu mun kaverin kanssa. Mä en siitä vielä paljasta niinku sen enempää, mutta mä voin sanoa sen. Siihen liittyy musiikki. Siis siitä tulee aivan sairaan hienoista, vaan saadaan hoidettua tää homma. Ja sit mä olin keksinyt, voi vittu. Mutta tosiaan mä oon siis keksinyt tosi paljon kaikki videoideoita lisää, joita mä toivon, että mä pystyn toteuttamaan lähiaikoina. Esimerkiksi just tällaisia vlogityyppisiä, mutta ei kuitenkaan semmosia mitään selitysblogeja, vaan semmosia, missä mä just niin kun käsittelen jotain. Esimerkiksi semmosia, jossa mä otan kaikki kommentteja ja mä koitan löytää sen logiikan niistä. Esimerkiksi tämmösiä. En mäkään tiedä. Anteeksi Eetulle ja Fisulle ihan kauheasti, että mä matkin teitä, mä teen keskiviikkona videon. Mutta erittäin innokkaasti mä etenen tulevaisuutta kohti, saadaan koeviikot pois alta, projektit etenemään ja meikäläinen kyneneäreen kirjoittamaan käsikirjoituksia minun erittäin hauskoihin tuleviin videoihin, joten eikö tästä ihan kiva. Mutta me nähdään perjantaina toisen videon parissa, voi olla Layers of Fearin finaalijakso. Kattellaan. Morjes!